Vihdoin perillä. Autos oli liian kuuma ja se pilas mun turkin. Jäätyykö mieluummin täällä ulkona, kun on kylmä? No tietty. Voitaisko me vaan nyt mennä sisälle? Niin, tännehän jäätyy. Hyvä on. Ellei toi takkuturkki jää tänne odottamaan. Mitäs nyt tehdään? No, voitais olla totuttu ja tehdä... Ei taas sitä tyttömäistä peliä. No löytyisikö Kuistilta nyt jotain lautapeliä? Se selvii katsomalla. Onko siellä jotain kilttiä ja opettavaista peliä? Monopoly löytyy, mut sitten... Mikä tää on? Näytä mullekin. Joo herranen aika pelkkä kirjaa. Se on jotenkin erilainen. Kirja on täynnä kaikkea symboleja, mitkä viittaa pahuuteen. Mitä? Sekö oli yllätys, että tiedän symboleja? Jos ei ihmetä, että Oliver tietää, mikä on kirja. Hei! Ei meidän ole pakko avata tota kirjaa. Ihan varmasti on. Ei meidän ole pakko ottaa sitä, jos me ei haluta. Kuule, otetaan se kirja Kaiken esiin tämän ja takia mun sitten tehdään turkki mitä meni pitää. pilalle. Se on vaan Voitaisko pelkkä sitä tulee kirja. vaan tylsänä Sä aina reitä? puhut kaikki turvat kiinni. Ja nyt otetaan tää kirja, koska kyse on vaan pienestä kirjassa, jossa on symboleja. Onko sä yössä muuten? Olkkarista vasemmalle. No niin, mitä ikinä tapahtuukaan, mä otan sen videolle. Miksi ihmeessä? Haluan sen nauhalle sitä varten, että me pelästytetään Oliver. Mitä te nauratte? Ei mitään. Oliver, voitko lopettaa tuon pyörimisen ja huokailun, koska se on miten se nyt sanois? Ärsyttävää? Anteeksi nyt vaan. Okei, no kuitenkin. Onks kellään ohjeet tähän peliin? Siinä mukana tuli ohje ja kynttilä pitää laittaa päälle. Ja meidän pitää lausua samaan aikaan kirjassa oleva lause. Ja sana on... Lorem ire mortem. Mitä se tarkoittaa suomeksi? Se tarkoittaa, että me... Että mitä? En mä uskalla katsoa tota. Menemme halki kuolemaan. Mitä? Mä en sanoisi tästä harmia. Tätä on nyt tää panikoiminen. Se on shokis, toinen sai hermoromahduksen ja kolmas on saanut paniikkikohtauksen. Ihan turhaan, koska ei oo tapahtunut mitään. Tytöt, ei oo mitään syytä pelätä. Se taisi olla vaan tuuli. Ei me kiljuttu. Se taisi olla vaan tuuli. No just, tuuli se vaan. Onks kellään taskulamppua? No ei oikein tullut huomioon, kun meidän piti pitää tämmönen leffailta. Mikä toi oli? Ei siinä oo mitään. Mä voin vannoa, että siinä oli jotain. Mäkin näin sen. Eikö tää oikeesti ole mitään pelottelua? Ei ole! Drake! Drake! Minun pitää lähteä nyt heti. Tuu!